Trump teki tästä tilanteesta heti poliittisen iskun. Xi Jinpingin vihjaus siitä, että Yhdysvallat olisi ehkä taantumassa, olisi voinut näyttää hyökkäykseltä koko Amerikkaa vastaan. Mutta Trump käänsi sen nopeasti Bidenin syyksi. Hänen viestinsä oli selvä. Kyllä, Xi oli oikeassa. Yhdysvallat oli heikentynyt, mutta vain uneliaan Joen aikana. Nyt Trump väittää, että pörssit nousevat, eläkesäästöt vahvistuvat, armeija voittaa, suhteet Venezuelaan paranevat, Iran on lyöty ja Amerikka on taas maailman vahvin maa. Tärkeintä tässä ei ole kohtelias puhe Kiinasuhteista. Tärkeintä on se, että Peking testaa avoimesti, kuinka vahva Yhdysvallat oikeasti on. Xi puhuu rauhallisesti, mutta viesti on kova. Kiina näkee Amerikan heikot kohdat. Sisäinen riitely, velka, sotaväsymys ja poliittinen kaos eivät jää Pekingiltä huomaamatta. Trump ymmärtää tämän ja siksi hän ei vastaa kuin diplomaatti. Hän vastaa kuin vaalikampanjassa. Biden rikkoi kaiken, minä korjasin kaiken ja lisää on tulossa. Trump hyötyy tästä, koska hän voi näyttää kannattajilleen olevansa Amerikan pelastaja. Xi hyötyy myös, koska Kiina näyttää puhuvan Washingtonille lähes tasavertaisena suurvaltana. Muu maailma seuraa tarkasti, koska näiden sanojen takana ovat Taiwan, Iran, kauppa, öljy ja koko maailman valtatasapaino. Kamerat näkevät hymyt, mutta politiikassa molemmat osapuolet pitävät kättä painostusvivulla. Mitä seuraavaksi tapahtuu? Trump käyttää tätä kotimaassa todisteena siitä, että jopa Kiina näki Amerikan heikentyneen Bidenin aikana. Kiina taas puhuu vakaudesta, mutta painostaa siellä, missä Yhdysvallat ei halua suoraa kriisiä. Juuri siksi tämä hetki on vaarallinen. Kun kaksi suurvaltaa hymyilee kameroille liian leveästi, taustalla joku laskee jo seuraavan kriisin hintaa.